Vuonna 2000 on työtä muutenkin kuuntelee tiivistä lentonäytöksiä. Samana vuonna tuossa lentokonehallissa saatiin tehdä. Hei, siellä on tämän uuden elokerjuun ensimmäinen video. Saatiin lupa armeijan miehiltä kuvata Hawkien edessä kappaleen video. Ralli oli ylimieheltä. Kappaleen nimi on Viisi tekee siipeni maata. Tässä vaiheessa kertotaan, että meidän etupään miksaaja on Aki Kangas. Hän saa meidät kuulostamaan jumalattoman hyvälle meistä huolimatta. Hänen lähettyvillä on myös mies, joka saa meidät näyttämään aivan jumalattoman hyvälle. Hän on Seineen Urho ja hän on nimeltään Sami Saari. Suunnassa on mies, joka ajaa bussia, tekee kaiken mitä muut ei tee. Ja tänään hän myös on meidän monitorimiksaaja, eli mies, joka saa meidät kuulostamaan meidän omiin korvimme aivan jumalattoman hyvälle. Hän on Harri Hapasalmela! Ja seuraava kappale menee jonnekin Tampereelle tai Seinäjoelle, missä herra Lassi Hinkkanen ei aio luovuttaa, vaan hän taistelee. Tämä menee Lassiin, viistäkö siipyni maata! Tää vuoto on taas menemään. Pistäkää siitä.
tähän luokkaan.